Juu, tervetuloa vaan muuten Jartsat sekä Timo. Kiitoksia. Stratovaarissa orkesterista. Menikö oikein päin? Näin se menee. Mitäs teille? Vai mitä Heikki? Joo, mitäs teille kuuluu? No. Kiitos, hyvää. Hyvää kuuluu. Me ollaan pitkään fanien kanssa haluttu kysyä teidän orkesterilta, että onko säitä pidelly? Kyllä, me oltiin tossa Jarkin kanssa niinku eri aikaa tosi lomalla, mutta mitäs teitä pidelly? Kanarialla oli kyllä lämmintä. Kiitos kysymästä. Ja Madero. Te olette nyt jonnin verran päässyt lomailemaankin, mutta aika paljon olette työtä tehnyt viime aikoina. Tässä on Olli sulle nimittäin tällainen kato. Kiitos. Nimittäin kiitoksia. Tää on nyt sitten ihan tämmöisessä muovikantissa. Aikaisemman minkä sain ja kuulin, että Keski-Euroopassa tää on julkaistu pahvikansilla. Minkä kyllä sitäkin löytyy, mutta eihän sitä nyt sulle voi antaa. Mä ajattelin, että säästetään se sit kavereille, mutta on sitä kyllä sit tällainen erikoisboksikin. Kyllä. Täällä on kaikkea kivaa sit löytyy. Tää on varmaan myyty itse Suomesta loppuun. Täällä on mikrotouun ja kahvinkeitä. Kyllä. Aivan. Kertokaa vähän uudesta Infinite-levystä. Mä oon tän ite nyt kuullut 3 kertaa ja mun mielestä oli ihan perus hyvää Stratovaariosta. Kertokaa vähän ite tästä tekoprosessissa. Mitä siitä voisi kertoa? Se oli vähän se on erilainen levy mun mielestä. Siellä on uusia elementtejä aika paljonkin. Se on sinfonisempi, se on nopeampi, isompi, mistä kaikki ei pidä. Mutta se on sellainen niin kuin levy, ainakin mitä mä oon aina yrittänyt tehdä. Oliko esimerkiksi Jari basistina niin mitään vaikeuksia toteuttaa sitten Timo Tolkin visioita, kun piti niin isosti soittaa? Ei. Siinä se yhden biisin lopussa oli, mikä nyt on aikaisemmin tullut esillekin tässä näin. Ja kyselyt on kovasti sadun, mutta ihan jees, oli hauskaa soittaa. Siis katohan, Jarihan on yli 190 senttinen, niin kyllähän se saa soittaa isosti. Niin ja tottunut soittaa visio, niin... Näin on. Niin. Aivan. Tää on ulkomailla nyt sitten, niin kuin teidän aikaisemmitkin levyt, niin kertokaa vähän, että missä päin maailmaa tätä voi muualla saada kuin Suomessa. Joo, missä sitä ei saa. Niin, missä sitä ei saa. Te olette nyt ainakin promoomassa käynyt ympäri. Oon. Tuossa Timo oli, missä sä olit, Japanissa ja Kreikka? Eurooppa läpi ja sitten Japani. Ihan normaalit maat, mitä ennenkin käyty. Mutta kyllä se pitäisi olla ihan ympäri maailman saatavilla, toi levy. Aivan. Nyt kun tulee tämmöisiä uudenlaisia aaltoja, niin kuin esimerkiksi tuommoinen elektrohause, mitä Pomfan Gamesin edustaa, kuinka te vielä eläksitte uskoa siihen, että tämä voi kuulostaa aika pahalta, mutta että tämän tyyppisellä sankari-heavy-musiikilla vielä voi itsensä elättää ja varsinkin pätee tuolla ulkomailla? Ja siitä ei tässä ole koskaan ollut edes kyse, vaan siitä, että musiikin tekeminen ainakin mulle merkitsee sitä, että mä teen biisejä. Tää on sitä, mitä mä haluan tehdä. Ei se mulle merkitse, mitä se myy. Et sit jos se ei myy sen verran, että pystyy elämään, niin sitten pitää tehdä jotain muuta. Aivan. Mutta olette antaneet kyllä kokeilla kaikenlaisia erilaisia. Esimerkiksi tässä eräs kappale on semmoinen, oliko se nyt 7 minuutin spektakkeli, missä on sitten vähän uudenlaisia, vähän oopperahenkisiäkin. Ahaa. Se on se Mariah Carey clone. Niin, se on se sun mielibiisi. Minkälaista Timo oli laulaa tommosia? Siellä on vähän erityyppisiä ainakin mun mielestä, mitä aikaisemmin tottunut. Niin, puhu siihen mikkiin, kun sä oot ekaa kertaa duunissa, pitää opettaa. Niin, siis ei siinä mitään. Jokainen levy on silleen jollakin tavalla samantapainen tietenkin, kun pysytään kuitenkin suunnilleen tiettyjen raamien sisällä. Mutta sitten taas, että tässä on kuten sanoit, on vähän erilaisia juttuja. Erittäin mielenkiintoinen ja mukava laulaa. Et varsinkin kun mä tein laulut, niin en tehnyt tällä kertaa samassa studiossa, missä miksattiin, eli ei Finvoxissa, vaan mä tein tuolla Hestholmessa erässä talossa mökissä keskellä metsää merenrannalla, niin se oli semmoinen relaxed. Et se on vähän enemmän tulkintaa. Kyllä. Teillä on huomenna aika hauskanmoinen levyyhtiön teille järkkäämä spektaakkeli, että nimittäin todistaa ensinnäkin elävää jääkiekkoilla, mutta sitten osallistui jonkinnäköisesti itsekin tuohon jääkiekon pelaamiseen. Mikäs on niin kuin tämän homman nimi? Jari ainakin tietää vanhana. No en mä tiedä. Lätkäpelaajana. Niin, just vaan kuulin, että siellä on pöytälätkä, niin pitää jossakaan roiskia. En mä muuta tiedä, mä vaan menen sinne ja pelaan. Onko tää tilaisuus yleisölle avoin? Pääseekö Stratovaari, jos vanhissa on tännekin tullut teitä katsoa, niin huomenna teen mukaan? Pääsen sen jäähalliin varmaan. Niin, jäähalliin pääsee. Mutta mä en niinku tiedä koko jutusta yhtään mitään. Siis käsittääkseni meidän osuus jää kyllä tossa hommassa ihan siihen vaan sellaiseen niinku paikalla olemiseen, jossa me mennään Espoossa, että se on joku levyyhtiön homma. Aluksi ne ehdotti meille, että me pelattaisiin itse lätkää siellä jossain erätauolla. Sitten mä ajattelin, että ei ehkä pelata. Timolla katkee sormet siellä. Ei vaan, siis mulla oli just se idea, että kaikki pelaisi, mutta tässä bändissä on sellaisia ihmisiä, jotka ei halua pelaa. Aivan. Sitten kun ei noin kuultakaan Jörgen Jensson varmaan luistimia nähnytkään, niin on se vähän silleen kolmella missä. Sehän on se pointti. Sehän on nimenomaan se pointti. Me joudutaan lopettamaan tällä väliin, mutta teidän bändistä ainakin Jenssi ja sitten tämä Saksan rumpali ukkeli, niin pääsevät haastatteluun ja sitten nähdään teidän keikkapäivämäärätkin myöhemmin, että missä olette Suomessa keikkällä. Loistavaa.